No niin, rakkaat katsojat, tänään kuulkaas tein jotain semmoista, mitä en aikoihin tehnyt, eli ihan extempore kuule lähi elokuvia, että kun tuolla Discordissa, Videospace Discordissa on ollut keskustelua tämmöistä sota-elokuvasta, mikä on just tullut elokuviin. Se on tämmönen Alex Garlandin ohjaama Warfare, joka perustuu sotteen äijän kuin Ray Mendozan näihin muisteluihin tuolta Irakin sodasta, että 2006 vuonna käytyihin erikoisoperaatioihin, jota siellä sitten varmasti montakin tehtiin, ja tämä oli yksi niistä. Ja tämähän oli semmonen vähän niinku harvinainen tapaus tää tämmönen, koska harvoin nykyään tulee tämmöisiä sota-elokuvia tonne oikein elokuvateattereihin asti. Ei mitään typerää Marvel-paskaa tai mitään sellaista yliluonnoista paskaa, vaan tää oli ihan oikein tämmönen realistinen sota-elokuva ja hyvin yksinkertainen, erittäin bare bones elokuva. Ja oliko se hyvä, niin se on se, mitä tässä nyt aion pohtia ja kertoa teille sitten tästä elokuvasta. Hyvin yksinkertaisesti tässä on tämmönen merijalkaväki-tiimi, jota suojaa. Se on sellainen tehtävä, että tämmöinen erikoiskommandojoukko, joka on sitten niin kuin pestattu suojeleen tämmöistä Bravo-komppaniaa, kun ne tekee jonkun operaation tuolla. Ja sitten tää porukka hyvin yksinkertaisesti pienen erittäin lyhyen johdannon jälkeen menee sinne sitten kaupunkiin keskellä yötä, joku tämmöinen irakilainen kaupunki, ja ottaa sieltä sitten tukikohdakseen tämmöisen jonkun niin kuin asuintalon, missä asuu pari perhettä, irakilaisperhettä. Ja siinä sitten ne jää kytikseen sinne ja pikkuhiljaa huomaa, että nämä irakilaiset vapaustaistelijat, mitä ikinä onkaan, niin on sitten ilmeisesti spotannut, että siellä on tämmönen niin kuin joku jotain epäilyttävää tapahtuu. Ja kyllähän siinä sitten, koska tää on sota-elokuva, niin sitten alkaa tuota pikaa rähinät sitten ja ammuskelu alkaa. Ja ensin se lähtee siitä, että granaatit heitetään jostain tästä tuuletusräppänästä sisään ja paukkuu tällä ja näin. Hyvin, siis tää on todella yksinkertainen elokuva siis siinä mielessä, että tässä ei ole mitään niin tämmöistä niin hahmokehittelyä juurikaan, lyhyt esittelytä, ketä nämä on nämä ihmiset ja näin. Ei mitään niin kuin, tiedätkö, juonen kehittelyä, ei. Tää on yksi tehtävä, joka menee pieleen, ja myöskin sitten niin kuin se jälkipyykki siis siinä, että miten tää porukka saadaan pois siitä. Että siellä tulee ensin sellaista panssarivaunua, mitä nämä on tämmöiset mä saan tykit katolla, niin siellä on varmaan jotain sota-eksperttejä, jotka osaa selittää tämän, mutta tulee ensin auttaa ja sitten tienvarsipommi räjäyttää ja sitten vakavasti haavoittaa niin kuin muutaman tyypin tästä joukkueesta ja näin. Sitten tulee lisää porukkaa paikalle ja pikkuhiljaa ne alkaa saamaan tätä porukkaa sitä pelastaa. Hyvin saman tyylinen kuin Ridley Scottin toi Black Hawk Down, eli Isku Mogadishu, mutta tää ei ole läheskään niin sanotaan patriottinen. Muista, vaikka tää on Alex Garlandin elokuva, mä en ole nähnyt sitä Civil War-elokuvaa, mikä on se edellinen elokuva. Mä oon nähnyt häneltä sen Ex Machina ja sitten ton mikä se oli se Extinction, mikä oli se Natalia Portmanin science fiction elokuva. Ja tämä sama ohjaaja on sitten myös käsikirjoittanut esimerkiksi 28 päivää ja viikkoa myöhemmin. Että mä oon aina pitänyt sitä, se on semmoinen vähän niin kuin science fiction tyyppi, mutta tässä ei ollut mitään science fictionia, eikä siis mitään niin kuin olen ymmärtänyt, että siinä on vähän tämmöistä poliittista sanomaa tässä Civil Warissa, mutta sitä en ole nähnyt tosiaan, en pysty kommentoimaan. Mutta tää on hyvin niinku tämmönen niinku yksi tehtävä, yhdet äijät, juuri mitä, siis hyvin niinku, tiedätkö, vähän dialogia. Ja kaikki dialogi about mitä tässä on keskittyy siihen, että niinku, miten vitussa täältä päästään helvettiin. Miten tää sotilasyksikkö toimii. Ja se on mun mielestä niin kuin tosi virkistävää ja hienoa. Ja tää on jotenkin kummallinen elokuva siinä mielessä, että tää on tullut elokuviin. Tää tuntuu siltä, että tää voisi olla just tämmönen niin kuin Netflix-elokuva. Ja mä oon tosi iloinen, että tämmöisiä niin kuin vielä tehdään niin kuin elokuvateatterilevityksen. Ja tossa justiin ICC salissa kun kävin kattoo, eli kaikki niin kuin siis helvetin iso ruutu ja helvetin jykevät äänet, mennään tähän äänisuunnitteluun kohta, niin oli hieno nähdä niinku tämmönen, miksi sen sanois, siis niinku tämmönen viestitön sota-elokuva, jossa on siis niinku
pääosissa niin kuin tämä tehtävä, ei niinkään yksilöt, vaan niin kuin tehtävä ja miten siitä selvitään. Niin se oli niin kuin hienoa vaihtelua kyllä. Joo, tämän elokuvan suola on nimenomaan tämä äänisuunnittelu. Ja siis tämmönen niin kuin periaatteessa niin kuin inhorealismi siinä mielessä, että okei. Tuliasujat laulaa. Pam, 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 pam. Helvetin realistiset ääniefektit, helvetin kovalla. Ja sitten myöskin niin kuin, siis tämmönen niin kuin shell shock. Harvoin on kuvattu tämmönen niin kuin, shokkiefekti on tullut näin hyvin niin kuin filmille tallettu, tai no digitaalista tämä varmasti on kuvattu. Niin, siis siltä bam, joku räjähtää savua. Pelkkää niinku sellaista kaaosta. Siinä on hyvä esimerkki, siinä on se yksi kohtaus, missä se just tienvarsipommi räjähtää ja sen jälkeen se ruutu on ihan täynnä savua. Hetken aikaa tuntuu, että ollaan niinku Triads-elokuvassa ja tietäjät tietää. On ihan täynnä savua ja niin se otetaan nokisia naamoja ja tällä. Joku huutaa, tiedätkö, niin kuin ammottavia haavoja. Suolet on levinnyt siihen juman kautta. Siis tämmöistä niin tosi inhorealismista. Ja niin se äänisuunnittelu tukee sitä. Se on sekavaa radioviestintää, mikä pyörii niin katsojan ympäri siinä. Saakeli. Pyörii katsojan ympäri se radioviestintä ja sitten kuuluu koko ajan niinku sellaista niinku monotonista kivuhuutoa niinku ympäriinsä. Ja siis tosi hyvin käytetty monikanava ääntä tässä, että mä jossain vaiheessa mietin, että kuka satana höpisee mun selän takana ihan perkeleessä. Mutta se olikin Dolby Atmos-järjestelmä, joka siellä supattaa taustalla. Onnistunut elokuva kyllä siinä mielessä. Ja sitten ne haavoittuneet, kun ne huutaa ja on kuvattu niitä haavoja, siis tosi näästin näköisiä niin näitä tämmöisiä avohaavoja, siis siinä ne karjuja, siis niin niitä liikutellaan. Mä en muista, että niin olisi vähän aikaa näkynyt noin tuommoista noin kouriintuvaa esitystä tämmöisestä haavoittumista, kun tässä leffassa kyllä oli, että se oli jotenkin hienoa, tai no hienoa, mutta niin siis niin ennen näkymättä, tai mä en ainakaan muista, että kyllähän jossain Sotamies Ryanissa on tämmöisiä, näin esimerkkinä, mutta ei noin pitkään ja niin yksityiskohtaisesti kuvattu. Että se vähän niin kuin on tää elokuvan pointti, on niin kuin se, että nuoret jätkät on siellä niin kuin keskellä sotatannerta ja se sota on tosi niin kuin inhorealistisesti kuvattu. Siis joo, ja senkin, että miten ne käyttäytyy siinä nämä meidän hahmot on se just, että siellä ei ole niin kuin semmoista, että minä olen nyt sankari. Ei sankari hetkeä, ei mitään. Ja niin kuin ne jätkät on siellä niin kuin sellainen niin kuin, okei, ei välttämättä tiedä mitä tekee ja tekee sellainen sekavia asioita. Esimerkiksi just niin hyvän esimerkkinä on se, että ensin miten reagoida räjähdykseen, vaikka se, että okei, missä mun ase on, missä mun tavarat on. Ja sitten se, että ne niin kuin rynnäköi siihen yhdessä kohtaa kadulle ja yksi niistä vaan ottaa sitten moukari, millä siis ei ole mitään virkaa. Mutta niin kun, nämä on varmaan niin kun justiin semmosia asioita, mitä oikeasti on tapahtunut. Ja tosiaan tämä Ray Mendoza, joka on yksi näistä ohjaajista, tai toinen näistä ohjaajista, tämän siis Alex Garlandin lisäksi, niin se on varmaan niin kun kirjoittanut nämä ylös, että just tämmöistä siinä tilanteessa tapahtui tai jossain muussa tilanteessa, että niin kuin, ei tommosia oikein olisi järkeä keksiä. Kaikki näyttelijät on tosi hyviä, ainakin sopii tähän rooliinsa, ainakin osaa hyvin karjua. Nämä oli pääosin tuntemattomia mulle. Sen yhden jätkän niistä mä tunnistin. Se oli siinä jossain Black Mirrorin alkupään seasonissa ja sitten oli tässä myös sitten Michael Gandolfini, joka on ilmeisesti James Gandolfinin poika. Että en muista, olisinko häntä aikaisemmin missään leffassa nähnyt, mutta tässä hän nyt sitten oli ja en itse asiassa ole varma, ketä se näytteli. Mulla on hyvä käsitys siitä. Yksi jätkä niistä oli ihan Gandolfinin näköinen, niin se varmaan oli se. Joo, teknisesti hyvää jälkeä, siis mä oon ihan varma, että tässä on käytetty paljon digitaalisia tehosteita, mutta siis mä katson oikeasti sillä silmällä ja koitin katsoa, että okei, missä kohtaa on digitaalinen efekti. Esimerkiksi lopussa, kun ne soitteet panssariajoneuvot tykittää sitä taloa ihan paskaksi, niin mä yritin katsoa, että onko noin digitaalisesti tehty noi räjähdykset. Mä en pysty sitä kertoa. Että siis, okei, ne talot ei hajoa silloin kunnolla. En tiedä, missä kohtaa tulee digitaalinen efekti ja missä ei. Että siis kyllä nykyään siis
olisi mielenkiintoista nähdä joku dokumentti tämän tekemisestä, että niin kuin missä esitettäisiin tätä, onko niin kuin visuaalisia efektejä, mutta toisaalta taas niin en mä tiedä, haluanko mä tietääkään. Siinä mennään siis kaikki tässä näytti tosi aidolta. No okei, no tietysti mä tiedän se, että siinä oli se kohtauksia, missä toi hävittäjä niin kuin tekee sitten ylilinnon, show of force, niin sanotusti. Niin ei ne nyt oikeesti ole semmoista kuvannut tietenkään. Mutta siinäkin mä katoin sitä, että kun ne savu pöllähti silleen, että sähkelitä toi savun pöllähdys on kyllä tosi aidon näköinen. Että voisiko ne olla sitten ne tykinkin laukaukset sitten tehty tällä CGI-paukulla niin sanotusti. En tiedä, mutta siis niin kun sotaelokuvassa just on tärkeää, että niin kun se ei näytä siltä. Esimerkiksi ne tankit olisi tehty vaikka CGI-nä ja räjähdyksiä, joku tuliräjähdyksiä tällä. Niin jos mä selvästi näkisin, että ne olisi tehty niin se ottaisi mut heti pois niin siitä leffasta. Ja kaikki realismi, mitä siinä on rakennettu, niin olisi heti niin cancelled. Mutta tästä en saanut semmoista reaktio kyllä. Ja hyvä niin kyllä. Joo. Kaiken kaikkiaan sotaelokuvana oli oikein hyvä. Vähän erilainen, eikä tosi koruton elokuva. Ja kaikki kunnia siis tämmöiselle ihmiselle, joka tosiaan työkseen tämmöistä tekee. Niin, toi on ihan kauheata hommaa, enkä haluaisi kyllä semmoiseen ryhtyä sitten, mutta eihän sitä koskaan tiedä. Jos tilanne käy, niin sitten ehkä pitää. No ei toivota semmoista kyllä. Kyllä mä sanoisin, että kannattaa käydä katsomassa, jos ei tämmönen niin kuin sodan realismi hirvitä. Tää oli paikoin niin kuin aika sellainen fiilistä tuli kyllä. Mutta jos ei semmonen hirvitä, niin kyllä mä suosittelen, että kannattaa käydä katsoa. Ja kyllä se on hieno nähdä tämmösiä nykyäänkin vielä elokuvateatterissa, tämmösiä sotaelokuvia, mikä ei ole tehty niinku, mikä ei sijoitu, niin ja sekin vielä sijoittuu niin kuin nykyaikaiseen sodankäyntiin, eikä mihinkään toiseen maailmansotaan. Niin hieno oli siis nähdä semmonen, että kyllä kannattaa käydä katsomassa. Ja mä roiskasen tälle kyllä varmaankin sitten täydet 4 tähteä sitten jo. Ainakin näin ensivaikutelman perusteella sitten. Kerrohan, menitkö sinä katsomaan tätä filmiä ja kiinnostaako se? Minua kiinnostaa sinun mielipiteesi. Se on moro tältä erää. Olen saapunut kotipihaan kohta. Kiitos katselusta. Moi!